Heipä hei taas! Tervetuloa jälleen kerran seuraamaan Oddworld New and Tastyä. Jäimme tosi hankalaan tilanteeseen ja... Tai voisin sanoa, ainakin tämä näyttää hankalalta. Katsotaan nyt, kun minä jatkan tästä eteenpäin, niin kuinka hankala tämä oikeasti sitten on. Minä en voi valittaa sitä lukkille ja sanoa nyt, hei, koska muuten toi tappaa mun kaverin. Ei saatana! Ei, mä unohdin ne näppäimet. Noniin, okei. Joo. Eli mä joudun todellakin sanoin vahingossa hei, koska mun piti hiipiä ja mä unohdin taas ne näppäimet, koska mä oon tuttunut Exodus-näppäimiin. Okei, eli mä tulin tosiaankin tuolta. Tää on oikeastaan aika hankala. Mun pitäisi tyyliin sanoa ottaa noin valtaani ja ampua. Tää on mennyt aika hankalaksi tää peli oikeesti. Tää oikeastaan... Tää nyt mun pitäisi vaan ottaa ehkä noin valtaa ja tappaa itse, niin se ehkä riittää. Odotetaan, että toi menee nukkumaan toi yksi. Tätä tekin näin. Jotenkin tälleen varmaan olisi pitänyt mennä. Tuolla on se salaluukku kai. Vai oliko se täällä? On. Se on tossa kai. Hyvä, voi tallentaa. No ei armoa. Ne miinat on räjähtänyt täältä vai? Eikö tässä ollut miinat joskus? Vai onko tässä sama kohta? Mä en muista mennä. Eikö tossa... Ei helkkari. Mukaisiks mä en tullut? Oliko tuolla semmosia ukkeleita, mitä piti ottaa valtaa? Mä oon aina niin hemmetin hätäinen näissä. No kohta se nähdään, kun mä menen tonne. Ei hemmetti soiko. Ja täytyy olla tehty tämmöiseksi. Ei. Ei siellä mitään. Okei. Eli noi kaverit pitäis pelastaa. Mihin hemmetti ne viedään? Tossakin on yksi salaluukku muuten. Tuossa. Ne viedään tonne alas muuten. Noin. Täällä taas alhaalla. Toi yksi ei tonne. No kyllä se voi hakea vielä. Ei se ollut niin paha. Noin. Ei se kauhean hankala ollut. Ei sitä, en kauhean montaa kertaa mukaan sitä. Ei. Se on vaan tehty tommoseksi hankaliksi valitettavasti, mutta... Noin, ja sitten tämä salari. Tää ei oo kauhean
Jaa. Tässä pitää ottaa kans valtaan. Se on aika ilkeä, että jos se kävelee, menee rinnakkain, mutta se on aika silti hankala. Jaa, no. Mä tulen valmiina ampumaan ja... Ei. Ei, noin! Tota mä pelkään just eniten tässä, että tekee ton ja sitten mokaa. Tapa mut. Koska mä mokaan sentä jo. Joo, toisaalta näillä pommeilla voisi kyllä tappaa noin. Ei välttämättä ne ukot kuolla, mutta täytyy vaan tota... Tästä pääsee enempää tonne. Okei. Okay. Tonne voi saada. Uffa! Oikeastaan noin se voisi tappaa tolleenkin, koska nämä pommit ei ole kauhean tehokkaita. Voisi yrittää. Tota ei voi kyllä. Tota ei voi kyllä. Se on oikeastaan aika hyvä onni, että nämä ei ole kauhean tehokkaita nämä pommit, koska muuten noita olisi aika vaikea tappaa tällä yksitellen. Ei tää kyllä nyt kauhean. Tallentaa tähän. Tapoja on monia, sanotaan näin. Tuo oli yksi tapa. Mutta nyt kun ne voittaa valtaansa tälleen, niin... Totta kai otetaan valtaa, niin pääsee vielä helpommaan. Kuinka mä oon tappanut? Nyt on vielä 42 tai oikeastaan, no joo. Se lukee vieläkin 42. Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa tää kasvualtiossa. Onks mä mukaan oikeesti tappanut noin monta? Miten helkkaris? Mut jos, eiks mun mielestä nää on niitä ukkeleita, ketkä niinku jäi tavallaan. Mitä mä nyt tässä on pelastanut. Pelastellut. Mut ne salareita oikeesti liian monessa paikassa. Ajaa, tästä pääsi takasana. Ajaa, ja mä en voi tajunnut. Okei. Okay. No, otetaan valtaa vaan sitten. Mitä vittua? Toivottavasti tulee kaverti kauhean monta. Okei. Okay. Miten mitä tänne alaspäin? Ja no ei te tarvitse päästä. Ottaa vaan noin valtaansa. Tää on toinen vähän helpompi huone. Nää ei oo varmaan vaikea tullu nää huoneet sit ollenkaan. Mitä vittua? Okei, ehkä ne on huoneet vaikeutunut sittenkin. Hemmetti soika, oli muuten aika ovella tääkin. Hieno toi varjo tuon seinällä, se on pikselinen oikein.
Okei. Tänne päin matka jatkuu. Täälläkin on salari vielä. Salaluku täällä. Enempää tälle ei tainnut ollakaan, mutta mä menen silti tonne päin, koska... Joo. Ei, jännä juttu. Fuck. Kumman tämä mahtaa ottaa valtaansa? No, kyllä merkitystä täytyy tappaa kuitenkin sit nopea, jos mä vähän haluan päästä pois täältä. Ei täällä mitään vipua oo. No, toi ainakin pitää tappaa sen mäkin. Sinua ei tarvita. Täälläkin, tuleekohan täälläkin ottaa se ukkeleita taas vastaan niinku. Semmosia, että me hyppäät johonkin toisen laudan, niin sieltä tulee ukko. Todennäköisesti tulee, mutta siksi tallennakin nyt tähän. Koht tulee ylhäältä, eikö tuu? Eikö väännän vivusta, niin tulee. Oliks tää mukaan viimeinen huone? Se toi ylhäällä ollut. Mä oisin muistanut, että täälläkin oli joskus joku ukko tässä. Itse asiassa... Nää muuten saattaa olla... Nää huoneet saattaa olla... erilaisia. Mitä alussa oli. Sen takia tuossa lukee Casualties 42. Eli niitä ei tavallaan voi pelastaa enää niitä ukkeleita. Jaa, no eipä se haittaa, mutta... Minua. Koska täällä oli ukkeli, mä muistan sen. Tai no, en mä oikeastaan tiedä, mä en muista yhtään vähän sanottua mitään. Mut luulisin näin. Okei, tänne sitten. Kohta ollaan ihan alussa muuten taas. No tää on se alku. Hemmetistä täällä on jukkeleita. Ja täällä on joku portti, josta pääsee jonnekin. Ei se nyt tuu mitään tappaja ryhmää ampumaan mua. Ei tässä mitään salariaa vai? Ei helvetti! Tässäkin on joku hemmetin luukku. Ihan alussa meinaa. En oo huomannut ennen. Nyt huomasin, kun tuossa... Mä ajattelin, että tuossa on tynnyri, niin siinä joku takana ehkä. Saattaa tuolla muuallakin näitä ollut, mutta en oo kiinnittänyt huomiota niin paljon. Aika petollisia. Kyllä huomaa, että kyllä tää joku uusi varmaan on tää huone, tai täällä niin sanotusti tämmönen uusi, koska täällä on näitä koiriakin. Mä en auta. Hakkaa sitä nyt. Damn. My head.
Jees, jees. You just died. Tossakin on joku silikkeri tai tommonen silikkeri on ollut. Joo, tuolla olisi voinut tappaa vielä muillakin tavalla. Aika monta on pelastettu jo. Ei tässä kyllä paljon voi jäljellä ollakka. Oho. Ainakin peli pitäisi olla pikkuhiljaa lopussa, kun mä oon näin monta pelastanut jo. Et oikein katsoa ja tarkistaa, ettei täällä ole enempää niitä, tai ei tässä huoneessa varmaan ole, mutta... Ja mieti mikä toi on tossa, mitä tossa lukee? Selvä. Siinä ei ole mitään tärkeitä informaatiota, menen täältä katsomaan vielä, ettei täällä ole mitään. No se nyt vielä puuttuisi, että tässä olisi joku salaluku. Testasin vaan, ettei siinä ole mitään salaria. Tuolla ei taida olla. Ei. Tuskin täällä on, mutta... Mietin vaan mikä se portti oli siellä. Tai se portaali tai no portti. Ei tää nyt tunnu kyllä olevan. Mä oon kohta alussa taas, siellä mistä mä lähdin. Voisi tästä suoraan mennä sinne oikeastaan. Vaikka siellä se portaali olikin. Mä en tiedä mitä sitten tapahtuu, mutta... Ei oo kavereita tossa. Ei näy salareita, ei. Ja hissi tulee kyllä kohta vastaan. Jep, siinä se hissi on. En tiedä. No mä menen tän nyt. Eikö tää oli joo, tää oli tää yksi pieni huone, missä oli umpikuja. Juu, niin olikin muuten. Kai. Mun mielestäni. Tuolta tulee varmaan koira. Ei tässä oo mitään. Ihan oikeesti kun mä tulin tänne asti tän takia. Sori, mä tarvitsen sua, mun on pakko ottaa tästä valtaa. Moi! Varovasti. Sata 16 lukee ja 42.
Casualties. VTF. Mitä 300 pitäisi olla? Laskutaito ei mulla ainakaan pelaa. Eikö odotas? Eikö joo joo? Eikö? What? Piti varmistaa vaan, ettei siellä ole. Okei. Okay. Ei täällä ollut kumpi, kun jätet päässä toiseen paikkaan. Sinne mihin? Mä en tiedä, pitääkö mennä vai ei. Pääseekö sinne vielä edes? You have to... die. Ei siellä pimeässä kohdassa ketään ollutkaan. Jaa, ei tuolla kyllä näkytä. Se pitäisi nähdä sitten. Katsotaan nyt sitten, että on, pääseekö täältä nyt mihinkä vielä. Arvoinko tätä saa pois tätä pätkää. Vai pitääkö mun palata sinne sille, missä se portaali oli. Mutta aika hankalaa, että niin kun, jos jompaan kumpaan vaan pitää mennä ja... All right, nyt sinne pääsee. Mitähän siitä olisi mahtunut tapahtua siitä portaalista? Mietin vaan, että olisikohan siellä vaan ollut, jos missä pitää pelastaa jotain. Tonne ainakin pääsee nyt. Mun on pakko mennä sinne alkuun, koska mä en voi yksinkertaisesti viitti mennä tonne vielä, koska... Tässä täytyy olla joku järjestys, kumpaan pitää mennä ensiksi. Tai ei välttämättä täydy olla, vaan tota... jompaan kumpaan vaan pitää mennä. Koska ei tässä niinku ohjata oikeastaan mihin suuntaan pitää niinku mennä. Että jos mä menisin sinne toiseen, niin sillä ilman että mä menisin sinne toiseen, niin mä tapaan kavereita taas mukavasti. Niinku tossa mä alussa tapaatin, kun mä menin uuteen paikkaan, niin kaverit kuolisit siinä samalla. Harmittaa. Tähän mennessä olisi tosiaankin pelastanut varmaan kaikki, mutta... Jaa vittu, mä oon tyhmä. Mä muistan tällaiseksi, mä en... Voi perkele. Joo, näin sitä mennään. Mä niin toivon, että siellä on jotain. Uff! En mä tarvi näitä syyttyä. En kyllä sunkaan, mutta voit sen nyt antaa, jos haluat. Mä sitä kyllä saan. Joten tuskin sitä tarvitaan. Kohta ollaan alussa. Mä hyppään sinne portaaliin. Ja katsotaan, johtaako se tonne paikkaan, mistä mä lähdin tänne suuntaan, vai mihin se mahtaa johtaa. Mulla on oikeastaan yksi ja sama. On se tietysti aika harmillista, jos mä joutuisin juoksemaan takas tonne. Toisaalta ei tänne niin kauhean pitkä matka ole, mutta... Jaa! Hieno homma. Juoksisin ihan turhaan siis. No. Ei se mitään. Tossakin oli varmaan jollakin
miettimistä, että kumpaan suuntaan pitäisi lähteä. Mennään tuonne vasemmalle vai oikealle sitten tässä alussa. Voi... Tai ilmeisesti tuota... Nyt sinne uuteen paikkaan pitää mennä. En juokse tällä kertaa. Mutta tallentaa kyllä voisin tähän väliin, vaikka tuskin tuun kuolemaan enää tässä vaiheessa matkalla tuonne, kun ei tässä mitään ansiojakaan ole. And here I go again. No niin, sinne vaan sitten taas tänne. Vaikka äsken olisi jo voinut öllä tälle ja jäädä tänne ja... sellaista, mutta enpä tiennyt. No niin, nyt pääsee uuteen paikkaan. Yes, Julaa kakkoseen. Blazes on siinä. Hmm. En tiedä, tarvittiinko sitä mihinkään oikeesti. Sorry, dude. Väärä. Anteeksi. Ympällisiä ansoja. No, tätä ei ainakaan tarvita mihinkä enää. Mitäs tästä näkee sitten? Semmoista, mitä mun ei tarvitsisi nähdä, koska mä en tajua siitä mitään. Tai se on kartta, mutta... tää on tämmönen huone. Tähän jännää täällä tapahtuu. Ilmeisesti mitä kauhean jännää. En tiedä, olisiko toi pitänyt tuolla, olisiko toi kaveri siirtää tonne, mutta siirsin nyt kuitenkin varmuuden vuoksi. Because I say so. All right. Toivottavasti mahtaa tapahtua. En tiedä, mutta sen tiedän, että kuolin. No. Mennään tuonne ylös sitten ensiksi. Voi ihan hemmetisti kavereita. Okei, okay, tätä saa pommin. No heräs tuohon pommiin.
Ei sitä saa rikki. What the fuck? Oikeastaan eniten muuta varmaan tarvii tolleen tappaa edes. Vai jos se menee nukkumaan takas, niin voi räjättää kyllä ihan muullakin tavalla. Kyllä odottaa, meneekö se nukkumaan. Menee ne. Eli mä tosta tota luukkua vittin nytten käyttää. Aika riskipeliä, mutta tähän niinku räjähti ne molemmat. Oho, sillä ei miinoja. Vittu. Okei. No voi vittu. No tulihan se tänne. Vittu. No oli vaan tehty tolleen tyhmästi. Mä tähän haluan kuluttaa koko aikani tämmösen kohtaan. Tosta ei olis muuten kyllä selvinnyt tota. Oho, voi perkele. Mä kavereita varmaan tappan yhtään tossa. En. Mä tapoin sen takia itteni uudestaan tossa, tai sen takia tapoin, annoin tappaa itseni, koska mä halusin, että ne kuvitella, että tää oli niin ollut hard difficulty, koska toi, sen takia mä tapoin itseni. Ja mä halusin todeta sen itse, että sen voi tehdä myös ton kohdan tolleen hard difficultylla, eli vaikealla vaikeusasteella. Voisi tietysti tiputtaa tostakin. Täytyy katsoa, onko kaikki tullut tänne. Mitä helvettiä? Sää siellä teet. Tuosta tulee jo hissi alas näin. Aha, toi pitää räjäyttää.
Jep, jep. Tuolla ukkeli taustalla kävelee, moi! Noin se piti mennä. There you go. Save here to Odd. Right. Mihin tätä mahdetaan tarvita? Pääseekö tässä alas? Ei pääse. Olis kiva joo tuhota toi jatko. Mitä helvettiä? Tää lähti menemään ylöspäin. Hups. Miks mulla se on tää supervoima? Tai tää, mikä nyt onkaan. Mä sitä tarvin. Oikeastaan sitä olisi varmaan tarvinnut tähän kohtaan oikeasti, koska tää... Näin mä olis jostain ei ole selvinnyt. Ja itse asiassa se tarvitsee tähän. Mulla jäi yksi lintu. Näin mä sitä olisi tähän tarvinnut. On kaksi jäljellä vielä vai? Mitä tosta vivusta tapahtuu? Niin mitähän siitä oikeesti tapahtuu? Ellei siitä auennu sitten se ovi, mistä mä tulin. Ilmeisesti. Yksi helotti jäi, saatana. No seuraava huone sitten. All right. Jotain tällaista mä ajattelinkin. Tää on hienomman värinen tuo sininen taulu. Fuck! Tuleeks lisää? Ei. Ei sieltä lisää tule. Nyt katsotaan onks täällä jotain vielä. Vittu, haluan tappaa sut. Oli hauskaa varmaan. Katsoit kun kaveris kuoli. No. Meillä on sitten sama huumori. Huumori, samanlainen huumorintaju. Alright, alright. Ei siinä mitään. Bitch! Sun piti mennä siihen. Damn! Aika aikamoista ajoittamista. Damn! Koita nyt tulla osua kohdalle. Juuri noin. Ei siinä ole ketään. Tosta saa pommin, mutta...
Mulla on pommi. Mitä vittua? Tapa mut. Mitä vittua, mulla on pommi oli. No ehkä mä käytän sen hyväkseni. Sen pommin mikä mulla on. Tästä lähtee koirat liikkeelle. Okei, ne lähti jo. Eikö tuota ukkeli ei se tappaa, kun noin koirat... Toi pitää räjäyttää tuli ylhäällä toi satanen paska. Tänne päin. Kaa tänne. Kauemmas. Okei, otetaan uudestaan. Noin, se piti mennä. Saattaa vieläkin tulla. Ehkä. Todennäköisesti ei, mutta pitää varmistaa aina. Kai ne kaikki tuli. Tuli. Tähänkin tarvitaan, että tästäkin sen kuin supervoima. Mitä mä tolla teen? Taas. Kysyinpähän vaan. Yks. Niin se, mitä se mahtoi tarkoittaa tuli ykkösen? Tarkoittiko sitä, että siitä voi saada vielä yhden vai mitä? En tiedä, mutta täytyy tarkistaa paikkaa läpi kotasin vaan. Täällä ei mitään salaluukkuja alas. En kyllä tajua. Koiria siellä on kauhean kysä. Siitä ei tapahdu mitään enää. Yhtä se näyttää. No sit näyttää, en mä voi sille mitään. Ainakin menen tonne uuteen paikkaan sitten. Menetin ton. Mitä hemmettiä mä tollais tein? Casualties näyttää 42 vieläkin. Tämä tänne alas meni. Ihmeellisiä juttuja nää. Tietysti... No joo, ton olisi voinut tehdä tietysti silleen varmaankin, että... Sä me pelastaa noi kaverit. Tapaat esimerkiksi ton ukkeli pelastat kaverit, haet supervoiman, jonka jälkeen räjätät ne koirat tolle. Tolla supervoimalla tietysti, todennäköisesti siinä on tämmönen joku juttu ehkä ollut, en ole varma. All right. Kertooks tää mitään järkevää? Muuta kuin karta? Ei. Tässä on tämmönen... Voi ei. Hmm.
Okei, okay, otan pointtin, koska mä en tiedä. Mä en olisi tiennyt mihin se tuli. Mutta mä menen tänne. Okei. Okay. This is the best job. Best job you ever had. Ei sä tuuko tänne vai? Ota sut valtaan. Tietämättä yhtään mihin olen menossa. Tässä pitää nyt valita ilmeisesti jotain. Ei siinä kaveri tainnut kuolla. Ei, mun on pakko mennä tarkistamaan oikeesti. Vaikka tossa lukee 42, mutta... Ihan vaan varmuuden vuoksi menen katsomaan. Toteamaan omin silmin sen. Ei siinä kuolla. Mutta aloin vaan miettimään, että miten mä ton yhden ukon kanssa teen tuolla. Kääk. Tuossa voisi tietysti vaan, mä tiedän kyllä tohon yksi ratkaisu tohon. Mä tiedän kyllä miten tää voi vetää. Varmaan sillä ettei osu ollenkaan. Tai sillä ettei toi näe mua. Ehkä. Okei, unohtakaa. Jaa muuta. Tulee tässä mieleen, että... Ehkä mä kuitenkin teen tän tällä tavalla, mä tiedän mitä mä oon tehnyt. Tosta mä olisin muuten äsken ehtinyt ihan hyvin tonne. Tonne äsken, mutta mä taidankin tehdä tän tälleen sittenkin, että... Tälle... Juurikin näin. No nyt se tuli Ei! Ja eikö näin, se pitikin tavallaan mennä oikeastaan. Otan tämän valtaan ja tapaan ton ukkoon tuolla, sillä supervoimalla räjäytän ne pommit ja kaikki mitkä siellä. Näinkö tää piti mennä oikeastaan? Mä luulisin vähän. Tiedän, että niin sanotusti oikeaoppisesti. Hetkone. Mokasiks mä? Fuck! Oliks tossa muka tommonen koko ajan sähköjuttu? Mä en huomannut meinaa. Oh god! Mitä näin vaikea voi olla? Mä teen tästä niin sanotaan vaikea vaan. Oliks siinä tossa sähköjuttu koko ajan? Oli, voi perkele. Mä en huomannut. Ihan oikeesti meinaa. The fuck? Hmm.
Noi. Ne on hoidettu nytte. Menkää sinne. Antakaa minulle supervoimaa, mitä tarvitsen. Se näyttää 3 nyt. Yleensä pitäisi tarkoittaa sitä määrää, tai ainakin useimmiten se tarkoittaa sitä määrää, paljon siihen tarvitaan. Ja niin se varmaan tarkoitti sitä, mutta... Hetkonen. Mä en siitä nimittäin supervoimaa saanut. WTF? Mitä siis, mitä tää nyt niinku on? On ihan pihalla. Sen pitäis antaa mulle siitä se supervoima, mikä onka. Käytyks mä se jo? Vahingossa meinaa. Älä sano. Voi perse, mä nyt oon ihan pihalla tästä hommasta, ko. Pakko tappaa itse, niin mä en jaksa enää. Ja tää voi olla näin typerää. Tehdään tälleen. Ei. Voi vittu. Oliko pakko? Ei. Ei voi olla tehty tälleen. Kai sitten on voitu tehdä tälleen. Siinä lukee 3. Se tarkoittaa 3. Kai. Yritetään nyt uudestaan vielä kerran. Katsotaan miten tässä käy. Mä oon mukaillut tässäkin liian usein, että tää ei se oo mikään vaikea oikeesti. Ei! Kolme se lukee. Hän sai supervoiman siitä. Kyllä, sain supervoiman. Toivon, että mulla on sitä ylhäälläkin vielä. Varmaan käytin sen tuossa alussa tai jotain. Ties muuta sellaista. Katsotaan nyt ensiksi, että onks täällä mitään mihin tota, sitä tarvis vielä. Ilmeisesti on. Kun mun mielestä sinne pitäis vaan niinku se riittää, että siihen vie niinku sen vähintään 3 ukkelia kerran. Katsotaan nyt, onko se silleen. Muuten mä tota... Se koo. Okei. Okay. Tohon mä en mene.
Menetinkö mä se silloin, kun mä kävin tuolla? Oh well. En tiedä. Se tarvitaan vielä kuitenkin. Ei! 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 Mihin mä tallensin tää? Ai saatana. Tää vittua. Jumalauta. Kuinka tyhmäksi tää on tehty? No kaverit juoksetetaan sinne. Nyt ette ainakaan ehdi tekemään mitään tyhmää. Mulla on vielä yksi. Näin mä. Okei, nyt mulla on nolla. Kaikki on pelastettu käsittääkseni täältä paikasta. Kato, tallennuksenkin otin nyt. Joo. On pelastettu kaikki kaverit. Joko tänne on tullut joku miinakenttä? Ei sentäs. Sieltä on mun mielestä pelastettu nyt kaikki. 42. Escape 100. 774. More rooms await their leaves in the bla bla bla. Nyt tästä kun päästään oikeesti vasta sinne kakkospaikkaan. Vai oliks mä siellä äsken jo? En tiedä. Se selviää. Okei. Okay. Oliko se noin lyhyt se kakkospaikka? Sulla on kolmonen sitten. Paska! Mitäs täällä on? Fuck! Oh well. No tonne nyt ei ainakaan pidä mennä vielä, koska siellä on toi sähköjuttu ja siellä ei oo mitään. Tai sitten pitää. Antaaks tää ohjeita, vaikka tässä kartta? No ei tää anna mitään ohjeita. Mä oon nyt vähän pihalla, mitä tässä pitää tehdä. Ehkä tänne sittenkin kuuluu mennä. Mut tuolla on tonne sähköjuttu. Jos mä hyppään tonne, niin mulle käy näin. Ja toisin sanoen, mä kuolisin kuollut tohon, mutta en mä nyt oikeesti koton. Tää täytyy varmaan tälleen tai kohta mennä, niin tosta täytyy oikeesti selvitä hard difficultyllakin. Tästä tähän kanssa. Kato, mä en tiedä, että tuossa voi käytetä näitä ruumiitakin tällä. Perkelee. Mut mitä mun pitää nyt tehdä, kun mä oon ottanut tän valtani tän ukon? Fuck. No tuon vieren on pakko hiipiä, ei tässä on muuta vaihtoehtoa.
What the fuck? Ja tässä pitää tehdä. Ei, ei, jaa, joo, niinku tässähän pystyy, niinku tässä pystyy hiipimään täällä hitaasti alta menemään, niin mä unohdin kokonaan sen. Tosi mä oon kyllä kuolemaisilla, että ehkä parempi, että otan tästä uudestaan. Mä en meinaa muistanut, että tässä pystyy menemään hitaasti alta tälleen. Se on vähän pakkokin. Kysymys kuuluu, että miten te tehdään? Mä mietin, että miten tää kohta olisi oikeesti pitänyt mennä tota niinku hard modilla. Et toinen vaikutti jotain aika vaikealta kohdalta. Ihan oikeesti meinaa. Tolla, että oikein ampui mua äsken ja no, en mä sitä aloin miettimään nyt, että tää ei oo hard modi ja sen voi aina hard modilla uudestaan sitten kokeilla joskus kun pelaan. Kyllä sen pakko päästä jotenkin tolleen, koska ei jos muut vaihtoehto ole. Okei! Nyt on edetty jo näin pitkälle ja tähän on aika lopettaa video sitten, eli mä menen tänne, tähän tulee tallennus ja sitten se loppuukin tähän, todennäköisesti, tai joo, varmaan. Katso nyt, jos täällä löytyy joku tallennuspaikka. Tää on ihan hyvä, kohta lopettaa. Vai onks tää kuiks, joo, en mä tiedä. Juu, kiitos kun katsoitte, tämä video oli tässä. Moikka, moi! Hello. Hello. Mm-hmm.